sky. The sky. Bacon le boy. Oh, it's okay. Steve Vai on my balls. Da vinto. Ei vittu tää tuota ruusun naura, ai saatana mun korvat. Oh wow. Okei. Okay. Oho, se lensi vähän pitkälle. Valorant. Piireissä. They are here! Ei. Ei. Kolo, play. A plantti. Spike planted. Neutralized. Ah. Mä oon melkein sen puoleen väliin. Last player standing. Hei! Mä oon just myös tappaa kaks. Nyt mä saan tehtyä tän sit. Mulla on liian hauskaa. Mä oon syönyt ja mä oon saanut jäätelöä. Everything's fine. This is even better. Osaankohan mä amputtaa? Katotaan. Osaat sä. I believe in you. Et osannu. Okei, okay, Mä en osu täällä. En osannu puu. It's A. Vittu. Mä oon kuollut kaks kertaa tekemässä mitään. Mäkin. Mä en edes oo ampunut. Spike planted. Joo, mä saanut yhä assistin näköjään. Mä en edes oo ampunut. Onks tuo kolos? Se oikein. Oh my god, se te kääntyi. Last player standing. Näytä niille tsukai. The gang! Don't get shot. Okei, nyt mä osaan. No niin, now you got this. Mä näytän teille. Mennyt kaksi kertaa midist kuollut molemmilla kerralla. Kolme korjaa. Joku midist tulee. Se meni ihan liian kauas vieläkin. Mä ostan yhtään. Lol. Spotted mid. Joku on B. Oh, hullu bulldogskini, otan tää. Thirty
Oho, joku tuo. Nice. Hyvää työtä. Mulla on fantomi tossa. Tulla skini. Ota! Ei! Nahkate ku. Se on liha vitu siisti näkne skini. Nyt mulla on tänne nahkainen bulldogki vaan. Oisko joku turpaan? Turpaa. Anna mulle turpaa. Tää vittu. Okei, okay, nyt. Mä osaan. Stop their bridge at all costs. This time I know how to do it right. Koska nyt mä teen sen tosi varmasti. Niinku okay. Vittu, se meni vieläkin liian pitkälle. Mä en oikeesti osaa. Meni vielä pidemmälle. Jep. Feitää. B. To be at least. Feitää. B. One enemy remaining. Vittu se fade jo. Se on kuollut. Aa, ne missä on jo. Jos tulet tästä paskaa jo. Nois. Etkä se kattonu? Etkä kattonu? Tai siis enhän mä mitään nähnyt. Et sä nähnyt mitään? Kuoliks joku? Ei. Ei ku joo, toastiin. Ei mulla riitäkään. Melkein. Mulla riittää. Haluut sä jotain? No ei tarvi. Osta vaan abiliteetteja me yli. Mä oon... Ne on täynnä. Vamos, gente! Vamos, gente! Oho, oho, toi on aika hieno. Sopii mun. Okei. Okay. Kyllä. Mitä? Sävy. Joo, mä en osaa. Fuck! Mitä vittuu? Ahaa, mä asuin sitä päähän 140. Nyt mä haluan kokeilla, pääseekö tästä. Tää on ihan vitu tyhmä juttu, mut... Take flight. Jos painat spacea, eikö mä mene ylöspäin? Ei. Mä pääs ylöspäin. Voi paska. Tarkoitettu vaan heitettiin löytyy. One enemy remaining. That other one as well. Tartti. Oh, hulluskini. Ihan super. Ota se. Ota se toinen. Anna se mulle. Mitä sä haluat? Opin. Can I get a drop? Thanks. Oh, this is so pretty. Double oppane. Mä oon myös midi. Ok, minä double oppaan. Thank you. Onko sun tiellä, että mä tuun tähän? Etto. Et saanut ketään? Yhtä. Mid. Spike mid. Vittu. One enemy remaining. Niin, kuka toi ikinä oli, joka... Thirty seconds left.
Vittu, mä just osuin tuohon flashin. Se oli hyvä kerto, hyvä toi oli toi, mikä toi sun ikinä olikaan. Toi Recon Boltti. Oo, oh, hullu tääntä oli. Kroppasin mua opin tälle. Mä sain ammuttua läpi. Sen takia, kun sä paljastit, se tuli hyvä. Venas. Wow, kato. Need Jep, kato mun! Kunnon valkoinen. Fantum. Kato tätä mun! Thank you! Voin saattaa musiikkiin. Okay. Mä oon yksin meillä! Mä tuun! A bit late, but I'm coming. Midi kuulu toi Keijo juttu. Meillä joku. Ikinä. Spike down B. Die. Bella on sit omeni smokit. One enemy remaining. Olemme kuolla. Kolme kuolla. Griefing. Mitä tarkoittaa griefing? Mistä et griiffaa? Ota vaan orbi, jos tarvit. Ota vaan orbi, ota vaan orbi. Mulla on täys, mulla on täys. Ah, vitsi, jos mulla olisi ollut se Champions, niin sit olisi tullut musiikki varmaan. Tästä tuli siisti semmonen pow pow juttu. Pow pow juttu. Mulla on taas täydet rahat, se sinun puoli. Haluatko vaihtetaan? Joo. Anyone need something? Tulee siistei pow pow juttui. Semmonen... Pow pow pow! Okei, okay, tällä kertaa. Tämä on Borderlands se. Jep. Noniin, tää on nyt 8. yritys. Nyt mä saan sen siis. Se on mennyt 7 roundia. Niin tää on 8. yritys. Vittu, se meni taas liian pitkälle. They are... Se menee vaan aina ihan vitun kauas. No, niitä tuli kunnon kolonna sieltä. Koko kolonna. Karukka. Mihin ne hävis nyt kaikki? Varmaan midist. Mä oon täällä. Mä varmaan tulee B:lle. Kyttäröä. A:lle. Vittu, sinne meni se ulti sitten. Koko kokous. Kokoomus. Hyvä, hyvä tappo. Se olis paikki. Aha. One enemy remaining. Ai vittu! Sulla haudatti kolon luon. Jep. Se oli siellä. Koloilemassa. Odotus aina onnistuu. Kolovahti. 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 Siinä on kololomatahti. Ota suunnaksi kolovahti. Missä? In kolo! Toinen tiedä mikä on kolo! Vaan me hävis hendille. Nice to try. Okay. Okay. Miksi ei ottanut mun oppii? Miksi sä tiedä, missä se oli? Kolo. Mä opin kolo. Mun mielestä se oli ihan hyvä. Wow. What? Tsuka ei anto daddy. Oh no. Nyt mä laitan ton tohon. Top 10 uvun. What? Oh wow. Oh, oi. Oi vittu, mä ammuin sen nopee. Hullu flikki. Hullu flikki, jep. Näinkö sen? Se slaidas, kesken se slaidas. Mä menin tonne saikas vielä. Oho, mitä vittuu? Ei voi juoksusta sun päähän. One enemy remaining. Tuijettiin nahkaa. Standard uudok voi vittu. No se on Phantom nahka. Sain tämmösen. Tällainen sateenkaari. Mikä sateenkaari näet? Uhumaa se. Tämmönen.
Ooo, ne liikkuu. Vittu mikä flikki tohon neoniin. Siinä oli vielä smoke vielä silleen vähän tiellä. Skibidi skippabu. Kunno aimbotto. Skipipapurapu. Skipipapurapu. Ajububibu. Mä heitän sinne stone. Tämä meni varmaan liian aikaisin. Ai älä kattele vähän. Joo, meni kattokato midi meidän puolelta. Mun paskassa oli kerrankin vähän hyötyä. Joo. Se tulee aalle. Off your feet! Ai. Off your feet. Jälkeen kunnolla. Vittu, ne kaikki ulttaa. Tuli reijässä. Tuli. On se kurkkas just. Spike planted. Spike planto. Hyvä toasti. Toasti se ei näe mitään. It's okay. Oi. Oikealla se. Ei oo enää. En mä tiedä missä. One enemy remaining. Last player standing. Mitä oi vittuu? Mä en osunut tota shottia. Mä flikkasin ihan. I tried. It's okay. Mä varmaan en tuon. Okei. Okay. Se heitti se phantomi menee. Odina. Vittu, siellä on sun nahkainen odina. Joku osti tolle se aseen. Ja sit se heitti se menee. Älkää ostako kenellekään. Se jakaa niitä nahkoja. Niin, se antaa nahkoja meille. Okay. Täällä on nahkajakelu. Eww! Nobody here. Skaa. Tuli tuhnu täältä midistystä. Ei perse! Miten se just niinku siis kun kohtaa ampua? Silence. Hei. Voi joku. One enemy remaining. Nahkainen phantom. Toinen nahkainen phantom. Tää on toinen. Tää on hienompi nahkainen phantom. Last round in the half. No point saving. Title. Joo, tää ei oo kauhean hieno. I can buy. Who needs what? Anyone need something? Thank you. Tää vittua kertoo. Kunnon vittu, vittu Bart Simpson nauru. Ei, ei. Kolme näki. Fucking hell. Loput saattaa midis tai B. Joku on midis. Omen. Se oli siinä nurkan takaa vittu paskalla. Nurkan takaa paskalla. Se oli. Moko. Ei nähnyt ketään, se vaan. Aha. Lähteekö se vittu? Ei. No, ne on vieläkin tuo.
vähän viilahti. Jep. Lähti kai se Belle. Varmaan teitte samat vastakkain. Last player standing. Spike down A. Ooh! Yeah! Yeah! Subtle. Yeah. Okay. Ah, yeah. Go, go, go! Must have got to leopard. Niin ostit. Go go go. Go go go. Ho ho ho. I'm out of here. Mä asuin omeni kaksi kertaa äsken. Mulla oli oppi. Shadows traveling. Läpi vaan. Oho! Sori. Roolikin menee. Ei vittu. Vittu Breach on vitu rasittava. Joku tulee vaan se tuolta niinku niitten spawnista. One enemy remaining. Next time, mind the heavy machinery. Wee! Wee! Charge and shoot! Kato tätä. Oh, mä saan Phantomi. Oh! Mennä alle. Fishies! Okei, okay, ottakaa vaan bombugainen. Minulla on pam-pam. Ai vittu. Tässä on kaalis. Kaalis. Kaltsukka. Kalmari. Sari, mulla pakko. Mä en kuule mitään. Vittu! 112 oomenin. Oo. Ment. Nemo. Oomen. Oomen. Reverse Nemo. Oomen. Humukka. Oo, täältä tuustiin olaksisti pistoli. Oon päällä. Wow. Mä kuulinko se teleport? Mä olisin luullut, että se teleport onkin ylös. Mut ei. Mitä vittua mun kuokkeen tapahtuu? Mä juoksin jonkun ohi ja sit sillä oli tällainen skini. Mikä? Kun on tactical perse. Oho. Tactical perse. Taktinen pylly. Oh, kun on tactical perse. Haluuks joku tän? Ei kiitos. Voi vittu. Mä en halua tätä myöskään. Meillä ei yhtään paremmat aseet kuin äskenkään. Vittu, okei, no nyt meillä on. On meillä 3 kunnon aset. Au! Oi vittu, mä en näe mitään. Tuplat läsää. Vittu! Oi joku. 3. Mennääks B:lle? Voi vittu! Kuka ei tuota? No kai sä fläsäsit meijä! No, sanoin, että mä fläsään. Puolet roundissa mä en oo vittu nähny mitään. Pien kaikki ne sama ongelma joka kerta. Yeah. Mä sanoin, että mä fläsään. Mä taaskaan ääni. Take flight.
Aapua! Mä latasin just vittu. Tää kattoi, että logi tekis, että tää latautui nyt varmasti. Kysellä kaatuu. Come on, Bacon, you can do it. 30 seconds left. Vaan muutes kaikki. Yep. 10 seconds left. Go. Right. I got my. I'll make them remember. What? They're only human. We are sorry. Very sorry. I need this. Don't need skin. No, no money. I will save. Must you open light pillow? I can fight. Ihan saattaa olla yksi oppi. Voiko sä flashaa mut sisään? Flash. No voi vittu, mä missasin. Siinä toi smoke tiellä. Oho. Vittuu. Nyt pääsin tosi huonosti. Flawless. Usean tästä 37 damage breakki. I'm over them. Cheeky breakki. I need this. Niillä on, niillä on varmaan oppi. Ihan vitusti rahaa. Silti haluu uskoa, että mun drooni ei pääse tosta reiästi sä. Kuka? Mitä? Oikein ne on. Ne on kuollut oikein. Vasemman. What? Miks mulla ei aktivoitunut se mun ultin? Pitäis pystyä ressaan, kun mulla oli se ulti päällä. Aha, mitä vittu? Se oli siis smokeis. Ai. Liian iso houkutus. The skin got fucked up. Hyvä teleportti. Se melkein varmaan veittäs sen. Se skinni. Toksekilla on 20 tappoa. Täydet rahat. Joo, toksek on vähän toksek. Listen up. Kill them before they kill us. Sinne meni mun ulti. Niin minkä takia sulle ei tullu sitä se hiilausjuttua, tai sitä... Mä tiiän. Niin. Mä asti, tässä voitais lukee. All overloaded. Cap your re-stabilized if downed. Tee vaan. Jep. Mulla kuoli suoraan. Vittu ne varmaan jotenkin häkkäs sut. Jep. Hakkereit. Jep. Häkyti. Ei jokas häkkän. Vitusti täällä on savu. Jäi, ne on. Routeet huudettu. Tässä on pari asetta. Vandamas. Ollaan vähän hitaita routeittaa, mutta ei käy tästä. Gotta go. Gotta go.
Mistä vitosta mä tuli Marshall? Tätä hakkaa. Sulla ei ollut asetta, niin sit sä ootte automaattisesti se. Varokaa! Ja tää ei kiinnosta nää ultia äänet. Mäkin ajattelin, mä oisin ehkä jo. Mä oisin suppressassa. Mä oisin pitänyt suppressassa mun ability. Mä just painoin vissiin mun ulti päälle. 30 seconds left. Spike retrieved. Oh, tässä on yksi tappo, tässä on yksi maali. Kattokaa tätä asetta. Mun aseessa on yksi semmonen, ei kun itse asiassa kaksi tappoa, niin kolme, onko tässä kolme tappoa, kun tässä on kolme väriä? Missä näyttää meille ihan vaan värittämällä. Okei. Okay. Pitää varmaan droppaa se, että mä näen sen. Vittu, mä jatkan sitten saatanan. Oh, miksi mä minun saa? Aiko niin, vittu, mitä helvettä? Burgen, Gatesen, Buffet. Amateur. Fucking fool. Revealing area. Knife deploy! Bad guy down! Hullu flikki. Miks meni tää? Otetaan vaan pit vai irtaa. Spike down A! Vasmat peppuun. Oi! Että Hunter! Breach tulee sieltä. Josta. Aha, katsotaan. Laittaa se Riikon poltisikin läpi sen. Oho! Smokista. Oh. Ei, älä kurkkaa, älä kurkkaa. Ottaa aikaa. Voi. Pelaa aikaa, sä kuulet kyllä, se ottaa sen. Joo, joo, tuu takas suojaa, tuu takas suojaa. Tuu takas suojaa, älä kurkkaa nää, älä kurkkaa nää. Okei. Okay. Piti pelaa vähän enemmän aikaa. Saakeli! Joo, sun kurkkaukset on vaan vaarallisia, kun sä kurkkaat ton sun abilityä. No, en mä kyllä kurkannu sinne, kun mä heitin sen abilityn. No, sä et tiedä, mitä susta näkyy, kun sä lähdet ottaa näitä sivuaskeleita tälleen, kun sä lähdet käytät sun abilityä. No, hyvin päästä. Track them down. Mä en tiennyt, että sai puolet siitä silloin, kun... Voi vittu! Cover going out. Standing ahead. There they are. Grenade! Reloading. Out of charges. Shutting them down. Mitä vittua? Se ei ollutkaan nää siellä. Aha. Ne on kuollu. Aja. Mitä vittu on teillä? Vähän tällasin. 30 seconds left. Okay. Okay. Ihan vittu. Mulla oli nahka. Kiinni sun nahka. Match point. Mulla oli nahka, se mitä mä saan. Olis mitä mä saan aina. Mitä vittu?
Nahkis. Nahkuli. Nakkeli. Peidillä vähiten kuolemi. Let's make them dance. Naku. Aha. Aha. Wow. Vittu mä tein siellä 148. Oli oppi. Shadows traveling. Standing ahead. Cover going. Mä ajattelin, että mä odotan siinä vähän, kun ketäänkö pystyy laittamaan sisään muuta kuin Neon Valli. Tai Riikon. Mä ajattelin, että sillä on oppi. Enemy spotted B. Last player standing. Off your feet. One enemy remaining. Oh no. Pekko. Pekko. Ei, mulle ei riitä enää. Miks mä ostin tommosen pommukaisen? Broomstick. Luota mun one tappiin midissä. Tuolla on yksi nalle istumas tuolla. Mä otan sun aseen, kun sä kuolet. Se on tosi vaikea nähdä, jos ei oo skopea. Se on tuolla yleisössä kattomassa tonne alas. Ketä tuo? Se on sen toisen. Se on taisi olla pingviini tai joku sen kanssa. I got spike. Oho, tuntuu, että toi afki toi omeni. Mä olen kyllä ostanut. No more. Rest in peace. This way. Go, go, go. One enemy remaining. Lähetti omeni. Omena. Ai vittu. Kattokaa karttaa. Heitti. Last player standing. Oh no. Vähän matalle olemme. Uraaa! Koklor, koklor, koklor. Mitä vittu? Koklor. Voisi lopettaa. Paljon sulla oli sitten narakaa ladattuna? No puolet sillä ladattu. Voi vittu, no jos olet se ladattu huomiseksi, olisi ihan hyvä. Viikon päästä ladattu. Joo, öitä. Öitä. Moi. Pitu kuu. Ai vittu, että vitun kuuma. Oho, mulla on kaikista tähti.